Moikka, mä oon Heidi. Me muutettiin noin kuukausi sitten mun miehen työn perässä Lontooseen Suomesta. Ja on nyt kotiuduttu tänne Lontoon alueelle, mutta vähän periferiaan, Northwoodiin. Meillä on täällä aika iso omakotitalo ja saatiin pikkasen päivitettyä Ikeassa noita huonekaluja ja tää tuntuu jo kodilta. Meidän tulomatka tänne oli hiukan monimutkaisempi. Me kierrettiin Pariisin kautta meidän kissan takia, kun sitä ei saa Brexitin vuoksi lennättää suoraan Suomeen. Ajattelin tehdä tämmöistä videoblogia meidän reissusta tänne YouTube-kanavalle. Ja lähden selittämään tuota matkakertomusta, kun saan äänen paremmin kuulumaan. Joten palaillaan. Moikka!